Morjesta pöytään ja vadappia. Tämä video sitten vähän poikkeaa tästä muusta. Näistä muusta, mitä minä olen tehnyt tänne. Tänne vaan ihan sitten keskustellaan aiheista. Kutsu mua. Varmaan nyt jokainen tästä on törmännyt jossakin tähän kutsu mua hässäkkää. Eli kiusaamista vasta oleva kampanja, johon minäkin osallistuin tuolla Instagramissa. Pistän sen kuvaan nyt tähän. Elikkä meikäkin on kiusaamista vastaan. Minä kyllä tiedän, että ihan sama miten minä paasan tässä siitä, miten tyhmä ja idioottimaista se kiusaaminen on, niin se ei tule muuttumaan yhtään mitään. Se tulee aina pysymään se kiusaaminen, joka on surullista tietenkin. Itse en nyt muista niin tarkkaan kaikkea nuoruudestani. Olenko itse mihinkään pahempaan kiusaamiseen syyllistynyt? Ainakin semmoisen niin sanottuun syrjintään olen. Eli oli semmoinen oma kaveriporukka, koska on ollut ala-astetta. Ja siellä oli yksi tietty henkilö, joka halusi, mä etsin kanssa aina, jos oli ryhmätyötä tai muuta tehdä, ja halusi tulla minun ryhmääni, tai olla minun kanssa siinä ryhmässä. Niin minä en sitten vaan häntä ottanut siihen, koska muut kaverit siinä minun kaveriporukassa niin eivät oikein hyväksyneet häntä. Ja minäkin halusin sitten vaan pysyä heidän mukana jatkossakin. Että ajattelin, että jos mä rupean tämän kanssa jotakin ryhmäjuttuja tekemään tai muuta vastaavaa, niin sitten nämä muut kaverit kaikkoaa. Ja se oli ihan vitun tyhmästi tehty. Nyt sen tajuan ne myöhempänä vanhempana nämä asiat tarkemmin. Siinä varmaan on se yksi syy, miksi koulussa yläasteella sitä kiusaamista tapahtuu, kun ei niin kuin nuoret varmaan oikein tajua sitä, mitä se niin kuin oikeasti sitten niin kuin merkitsee. Se koko kiusaamishässäkkä ja mitä vahinkoa se tekee. Mutta näin vanhempana sen kyllä sitten hyvin tajuaa. Totta kai sitä niin kiusaamista on niin kuin vanhemmillakin ihmisillä ja kaikissa ikäluokissa, mutta itselle aina tulee mieleen just tämmöistä ala-yläaste meininki. Että siellä sitä varmaan tapahtuu eniten. Mä etsin tämmönen varjo, näkyy tästä lipaasta tulleen. Joo, lipaasta muuten päästikin hyvä asia siltä siihen, että metsi oli nuorempana aika paljon pyöreämpi, tukevampi kaveri. Ja sain osaani myös tästä kiusauksesta. Periaatteessa karma puri, koska syrjin yhtä henkilöä ja minua sitten taas toiselta kiusattiin. Niin veikka, että se on karma ollut asialla, mutta anywho. Elikkä olin tukevampi kaveri, josta sain sitten kuulla oma osaani. Ei ollut mitään niin kuin älytöntä superkiusaamista mitä muuta, mutta kumminkin semmoista nimittelyä tämmöistä. Ja siitä on jäänyt minulle semmoista niin sanotut arvet. Että esimerkiksi jos joka kerta kun mä teen näitä videoita, kun mä kuvaan kännykällä, niin pitää nähdä itseni. Kun mä tällä puhelimella kuvaan, vaikkakin tällä puhelimen toisella puolella olisi kamera, joka tulisi ilmeisesti tuplaa parempaa niin kuin videolaatua, mikä tämä puoli kamera. Mutta minun on vaan nähtävä tosissaan itseni aina näistä. Ja toinen juttu on tämä lippis. Kun näette minut suurimmassa osassa videossa, minulla on lippis päässä. Minä olen super tarkka minun hiuksista oikeasti, miten ne on. Kuulostaa pikkumaisilta, mutta se on sieltä ala-asteelta asti, ala-aste, yläaste sektorilta asti ollut semmoinen, että minä olen hyvin, hyvin tarkka, mille minä näytän, niin kun minä astun ulos kotoa. Ja varsinkin tukan kanssa se on ihan älytön. Se on oikeasti ihan helvetin älytön, miten tarkka minä olen sen kanssa. Että voitte miettiä, että minä olen nyt 30. Mulla on vieläkin tämmöiset taakat, vai miksi niitä nyt voisi sanoa, mitä minä kannan mukana. Niin tästä pienestä kiusaamisesta, mitä minulle tehtiin nimittelystä lihavaksi ja muuta. Että voin vaan kuvitella, minkälaista elämä on niillä, jotka oikeasti joka päivä joutuvat kiusaamisen kohteeksi. Uskomatonta. Silloin kun mä rupesin tekemään näitä videoita, niin mulla oli nuorempana kaverin kanssa oma meidän mielestä hemmetin hyviä sketsi-ideoita, mitä ei saatu minnekään ylös, eikä nauhalle, eikä mitään muuta vastaavaa. Mutta sitten nyt tämä mahdollistama YouTube ja tämmöiset kaikki tämmöiset videoiden tekemisen, niin siitä näistä innostuin tekemään. Eli minun idealla on ollut se, että minä saisin tehtyä näitä juttuja, mitä mä halusin silloin nuorempana tehdä.
Ja toisaalta myös halusin saada niin kuin jonkun, joka kahtelee, niin hymyilemään tai hyvälle tuulelle siitä. Vaikka jos katsotte niitä videoita, niin saattaa olla ihan oikeasti ihan todella tyhmiä juttuja, mutta se on niin kuin jo siinä rajalla, että se tyhmyys menee sinne hauskuuden puolelle. No varsinkin nyt kun katsoo maailmanmenoa ja Venäjän hässäkkä ja kaikkea, niin luulisi, että ihmiset keskittyisivät enemmän niin kuin jotenkin huomioimaan läheisiä ja olemaan vähän niin kuin kiltimpi ja positiivisempi tässä elämässä, koska minulla on itselläni se kauhuskenaario, että joku päivä vaan Putin herää ja painaa nappia, sitten vaan kuuluu, että mihin vittu se Suomi hävisi. Eikö se sodan käynti ole erilaista kuin sillä rokan aikana, että olkaa positiivisia toisia kohtaan ja auttakaa, jos näette, että jotakin kiusataan tai tulee kiusatuksi. Silläkin uhalla, että erotutte sitä omasta kaveriporukasta. Jeps, tämä oli vähän erilainen video. Keskusteltiin aiheesta. Keskusteltiin. Kenen kanssa? No teidän kanssa tietenkin, mutta ei se kukaan tällä hetkellä vastaa. Jeps. Toivottavasti tässä tuli kaikkea, enkä unohtanut mitään. Toivottavasti en unohtanut mitään, en tiedä. Ramadan sanoin, muistakaa ihmiset, hymyilkää enemmän.